Jee. Nyt on tullut mansikkaa. Tämä on belgialaista mansikkaa, niin tehdäänpäs mansikka kakku. Siinä ne tarvikkeet ovat. Tarvikkepohja. Tämä on ihan tämmöinen valmis torttipohja, vallan mainio. Lautasella. Noin. Se on siinä. Nyt puistellaan mansikat. I'm a nymphomaniac. Siinäpä meillä nyt on mansikat puhistettu. Ja tämä kuiva pohja täältä ja kostutetaan se. Eli siihen me käytän ihan perus appelsiinimehua. Appelsiini antaa semmoista mukavaa pientä kirpeyttä siihen. Sitten laitetaan tuommoista kermavaahtoa. Tämä on yllättävän hyvä kermavaahto. Sitten mansikat siihen. Siinä meillä on nopea mansikka torttu. Jääkaappiin ainakin tunniksi, että pohja saa kunnolla sitä kosteutta ja makua. Voi syödä vaikka hetiinkin. Mansikkakakulle 5/5. Kannattaa jääkaapissa pitää sitten ihan kuvun alla tai laittaa tikut ja kelmu tuohon päälle. Tikut sen takia, että ne ei mene tuohon kermavaahtoon. Koska tuommoinenhan ottaa makuja ja hajuja helikatin helposti jääkaapista. Näihin tunnelmallisiin kuviin. Hei hei! Thank you.